Hei, olet lämpimästi tervetullut Tietoisuuskehosta verkkovalmennukseen. Tällä videolla kerromme valmennuksen sisällöstä, harjoituksissa tarvittavista välineistä ja annamme yleisiä ohjeita harjoitteluun. Minä olen Annikka. Ja minä olen Virpi. Toimimme molemmat ohjaajina valmennuksessa. Toinen on äänenä ja toinen on kanssasi harjoitusta tekemässä. Valmennuksen materiaalit ovat YouTube-alustalla itsenäisesti käytettävissä. Valmennus sisältää 6 tunnin mittaista harjoitusta, joita voit toistaa haluamasi määrä. 2 ensimmäisen harjoituksen teemana on jalat, jalkojen asennon tutkiminen ja tiedostaminen. Kun jalkapohja on avoin ja tasapainossa, olemme hyvin maadottuneita, eli jalat maassa. Ja kun taas jalkapohja ei laskeudu tasaisesti maata vasten, koko kehon asento kärsii. Epätasapaino aiheuttaa sen, että joudumme ehkä tarpeettomasti käyttämään lihastyöskentelyä, eli kannattelemaan itseämme, ja meille syntyy jännityksiä kehoon. Seuraavien harjoitusten, eli 3 ja 4 harjoituksen teemana on kädet, kämmenten avaaminen ja käsityöskentelyharjoituksissa. Sormista lähtee faskialinjat ihan samoin kuin jalkapohjista, ja niillä on yhteys koko yläkehoon. Etupuolella aina palleasta purentalihaksiin asti ja kehon takapuolella rintarangan alueelta tänne kallonpohjaan asti. Ja kun me avaamme tätä kämmentä, niin me vaikutamme koko siihen faskialinjaan, ja kun me aktivoimme kämmentä harjoituksissa, niin vaikutamme kaikkiin faskialinjalla oleviin lihaksiin. Viimeisten harjoitusten, eli 5- ja 6-harjoitusten teemana on lantio ja keskivartalo. Ja lantiossa sijaitsee meidän kehon tasapainon keskipiste. Lantio yhdistää alaraajat selkärankaan ja sitä kautta yläkehoon. Ja siksikin lantion asento vaikuttaa joka puolelle kehoa, niin alaspäin alaraajoihin, selkään ja sitä kautta myös ylemmäs kehoon. Ja saat syvempää lisätietoa teemoista infokirjassa ilmoittautumisen yhteydessä. Kiitos Annikka. Tosiaan tämä tunnin mittainen ohjattu harjoitus sisältää kehotietoisuusharjoituksia, sitten myös joogaharjoituksia, kehomeditaatiota ja hengitysharjoituksia. Ja nämä harjoitteet tähtäävät hermoston rauhoittamiseen ja kehon virheasentojen tutkimiseen. Me teemme harjoituksia seisten, istuen lattialla ja makuulla. Ja useat lattialla tehtävät harjoitteet tehdään polvi-istunnassa. Joten jos se on sinulle aluksi haastavaa, niin siihen voit aina valita itsellesi sopivamman istuma-asennon. Se voi tehdä joko risti-istunnassa tai vaikka tuolilla. Ja tähän me opastetaan itse myös harjoituksessa. Me teemme harjoituksia lempeästi ja rauhallisesti kehoa kuunnellen. Toistamme samoja harjoitteita eri kerroilla, jotta pääset hyvin mukaan ja löydät itsellesi sopivan suoritustavan. Ja jokainen työskentelee aina itsensä ja oman kehon äärellä. Kiitos. Seuraavaksi käydään läpi valmennuksessa tarvittavia välineitä, joita ihan varmasti sinulta sieltä kotoa löytyy. Ja ensinnäkin tarvitset luistamattoman alustan. Se voi olla jumppamatto, joogamatto tai joku muu luistamaton alusta. Sitten tarvitset erilaisia tyynyjä, esimerkiksi tämmöisen jooga-istuintyynyn, joka on tässä. Tai sitten tämmöinen putkityyny, joogaputkityyny, joogapolsteri nimeltä, toimii myös hyvin harjoituksissa. Mutta aivan tavalliset erikorkuiset tyynyt toimivat myös. Ja myös voit käyttää tämmöisiä joogassa käytettäviä tukitiiliä. Näitä on hyvinkin erilaisia ja erikorkuisia, erilevyisiä. Mutta yhtä lailla tämmöisen tukitiilen sijasta niin voi käyttää esimerkiksi ihan paksua kirjaa, mikä varmasti kaikilta kirjahyllystä löytyy. Ja noita kaikkia tyynyjä, erilaisia vilttejä, joita voi taitella tai kääriä rullalle, tukitiilejä, niin niitä käytetään helpottamaan niitä erilaisia asentoja.
Lisäksi sä tarvitset joustamattoman kangasvyön. Se voi olla esimerkiksi tämmöinen joogavyö, jossa on solki, jossa saa pituutta säädellä. Se voi olla aivan tavallinen aamutakin vyö tai esimerkiksi joku pitkä huivi, joka ei sitten jousta, ja sitä tarvitaan usein käsien jatkeeksi harjoituksissa. Ja ehkä loppurentoutukseen haluat laittaa viltin päällesi, niin varaa semmoinen vilttikin siihen harjoituksen mukaan. Me käytetään harjoituksissa myös tuolia, eli tukeva selkänojallinen tuoli on paras vaihtoehto, ja sitten me käytämme myös ihan siinä lähellä olevaa seinää myös mukana. Ja lisäksi jonkinlaisen pallon tarvitset tähän jalkapohjan ja kämmenten avaamiseen. Ja esimerkiksi faskiapallo, tuplafaskiapallo, tavallinen tennispallo käy, golfpallo on hyvä, ja myös tämmöiset erilaiset nystyräpallot käyvät. Et kunhan se on semmoinen maksimissaan tennispallon kokoinen pallo, eikä kovin paljon näin periksi antava pallo, niin se toimii hyvin. Kiitos. Ja sitten ihan muutamia yleisiä ohjeita tähän harjoitteluun, eli ruokailusta ja juomisesta. Että jos teet harjoitteen aamulla, niin juot noin varttitunnin ennen vettä siinä ja jätä mieluiten se ruokailu aamiainen sitten joogaharjoituksen jälkeen. Ja sitten taas jos teet tämän harjoitteen iltapäivällä illalla, niin katso silleen, että syöt semmoista hyvin sulavaa ruokaa ja pidät siinä pienen tauon, niin on mukavampi sitten tehdä näitä liikkeitä. Ja vaatetuksena tietysti joustavat, mukavat vaatteet, ja monissa harjoituksissa avojaloin tehtäessä, niin se tuo semmoisen turvallisuuden tunteen ja paremman pidon siihen alustaan saat sillä tavalla. Yleensäkin ole lempeä itsellesi, mene rauhassa niihin asentoihin ja mene vaan siihen saakka, kun tuntuu hyvältä ja tarpeelliselta. Ja jotta saat valmennuksesta itsellesi parhaan hyödyn, niin kannattaa toistaa harjoituksia säännöllisesti, joko kokonaan tai tehdä sitten osia sieltä videolta. Ja täytä aloituskysely ja pidä harjoittelupäiväkirjaa sen valmennuksen ajan. Ja muista, että se harjoittelupäiväkirja on tehty tukemaan sinun harjoittelua. Kiitos Virpi. Ja jos kiinnostuit tästä valmennuksesta, voit tilata itsellesi tietoisuuskehosta verkkovalmennuksen esitteen lähettämällä viestiä osoitteeseen tietoisuuskehosta@gmail.com tai laittamalla meille henkilökohtaista viestiä. Kiitos, kun katsoit tämän videon. Olet lämpimästi tervetullut lempeälle yhteiselle matkalle kehoon.